Sä oot oikeesti hyvä. Mulla oli tässä nyt hierojanäyttö ja mä pääsin siitä läpi, mutta sitten oli yrittäjyysnäyttö, jos mä en päässyt läpi, koska mä mokasin sen, koska se on kapitalisista paskaa. Ei vittis kuitenkaan ihan sotkea. Yksi on megafonin kanssa se mä lähti silleen. Tyypit ostaa kahvia, sitten ne saa sitten rahaa ja sitten se muuttuu kaljaksi tälleen pikkuhiljaa. No, niin. Minä toista. Ja sitten päätyy huonoihin suhteisiin ja kaikkea. Ne lähtee pois taas. Näin, että toukokuu on ihana niin ulkona työskennellä. Mitä helvettiä.